Moro! Tervetuloa katsoa uutta BBB-vlogia. Tänään on taas haastevideo ja tällä kertaa haasteena on tehdä parkour-video tunnissa. Ollaan merihaaste tänään, vähän pilvinen päivä, mut kuvauksen kannalta se on niin hyvää. Toivotaan vaan teille 100. Eka lämpätään ja suunnitellaan meidän lainit siihen videoon ja sit laitetaan ajastin tunti, kuvataan ne kaikki lainit tunnin sisään. Lähdetään sit vaan tekee. Tämä Merihaka on tosiaan todella mielenkiintoinen ja monipuolinen alue parkouriin. Ja sen takia me ollaan täällä, koska meidän videolla ei ole oltu kertaakaan vielä Merihaassa treenaamassa tälleen porukalla. Topiaksella on itse asiassa nyt mielessä ensimmäinen laini, niin katsotaan se. Tää oli semmonen juttu, minkä mä huomasin jo heti kun mä tulin tänne tänään. Vähän kiertelin täällä ennen kuin muut ehti paikalle. Olisi tarkoitus tehdä tuolta nurkasta, kaiteesta, askelylitys, presi tähän kaiteelle. Suoraan vaan hyppy tänne kaiteelle, käännös ja sitten tää desentti tonne punaiselle kaiteelle ja maahan. Kuulostaa kunnon hyvältä. Vaikein juttu tästä tulee varmaan olemaan toi askelylityspresi. Mä en oo kauheasti niitä tehnyt ja se on vielä mun huonommalta puolelta. Ja sit vinokaide ja aika iso dropi. Katsotaan miten käy. Joo. No niin, ollaan tultu tähän Merihaan hiekkalaatikoille. Tunnettu spotti, nämä reunat on tällaiset betoniset ja kestävät. Ja Vessulla on tässä joku laini mielessä. Tuolta juoksis tästä hyppy. Toinen hyppy tähän näin ja sitten tonne noin. Mut pitää nyt putsata kaikki kunnolla ennen kuin rupee tekemään. Vaikka meillä onkin tää tunnin parkour-haastevideo käynnissä, niin kaikki tällaiset valmistelut niin kun haasteiden kattominen ja pölyjen ja hiekkojen pyyhkiminen sun muuta, niin sitä me ei lasketa siihen tuntiin. Mut sitten ne itse prepit, eli sit kun tulee oikeasti niitä yrityksiä jo siinä haasteessa, niin ne lasketaan siihen tuntiin. Eli niitä ei ruveta tekemään etukäteen. Ihan vaan tällainen vinkki nyt, että luulee, että me huijataan. No niin, mulla olisi tässä mielessä tämmönen laini, suoraviivainen nopea laini. Tästä lähtee ja pitää päätyä tonne alas. Mä mietin, että tää dropi voi olla vähän liian iso, että mä hyppäisin vaan suoraan ylityksellä, niin mä käytän semmoista ylitystä nimeltä Turnvault, käännösylitys. Et se vähän helpottaa sitä dropia, mutta mä pääsen silti jatkaa nopeasti eteenpäin tonne seuraavalle esteelle. Tämähän on aika isoja juttuja, impaktia. Impaktia aamupalaksi. Siitä mä tykkään. Okei, nyt meillä tulee vähän kiire, koska näyttää siltä, että saattaa oikeasti alkaa sataa. Niin nyt vaan ajateltiin, että lähdetään kuvaamaan ja laitetaan kello käyntiin. Ajasta meidän 60 minuuttia ja toivottavasti ehditään kuvaa kaikki meidän lainit siihen mennessä. Tässä vaiheessa, jos et ole tilannut kanavaa, kohta meillä on 5000 tilaajaa täynnä, niin paina ihmeessä tilausnappia. Meidän 5K-spessu tulee olla sit niin bangeri. Ja No niin. tunti käyntiin. NYT. Nyt. Jes, mennään. Sit lähti. Siellä heti lähdetään kuvaa noin. Vääntyi ihan helvetisti äsken. Tossa olisi voinut käydä pahasti. Tosta ihan preppinen vaan hyppäsi tohon ja tää vaan niinku... Tän takia tehdään preppejä eikä lähdetä vaan suoraan sentään. Mä kuvittelin, että tää olisi tarpeeksi hyvä. Ei se oo, pitää muuttaa suunnitelmaa. Tunti on käynnissä ja meni pläänit nyt uusiksi ihan täysin. Tosiaan mä en ollut preppaillut tätä yhtään vielä. Mä olin kattonut tätä vaan aikaisemmin, että näyttää ihan hyvältä. Mutta nyt kun mä lähdin tätä tekemään, mä tajusin, että jos mä otan täältä vauhtia, niin mun kengät kastuu ihan totaalisesti. Ja sen jälkeen mä en voi enää turvallisesti mennä tonne kaiteelle suoraan tästä. Joten nyt vaan muutetaan vähän suunnitelmaa silleen, ettei tarvi hyppiä kaiteille. Mulla on tänään tällaista nykytanssi-freerunia. Lain lähtee askelylityskikalla, sitten lazy vault kikka, loppuun kämmenkieppi. Perus hyvää. On mun mielestä aika hyvä, kun panda niinku etenee eteenpäin koko ajan. Se liikkuu, se ei jää siihen samaan paikkaan pyörimään, vaan se menee niinku liikkuu eteenpäin. Noudata etenevän liikkeen lakiin. Nyt tulee pandan toinen laini. Lisää nykytanssi-freerunia. Tästä näitä pitkin ylös, kroppa rampille, pyörähdys, liuku alas, kärrypyörällä ulos. Tulee hyvä kontrasti noihin pandan laineihin. Panda on treenannut 2 päivää kovaa putkeen ja mä oon levännyt 2 päivää. Tosta ylitys, ramppi läpi, tuolta ylös. Sitten siitä tulee vaikein setti. Mennään tähän palkille. Mä tasapainoin tonne päätyy asti. Menen siihen roikkumaan. Droppaan tonne desenttiin. Ja sit droppaan vielä. Totta kai pitää käydä testaa, kuinka paljon tuolla on kaikkea niinku roskaa ja semmoista liukasta, niin pitää mennä putsaamaan aika. Miten se palkkii tässä?
Hyvä. Täältä pystyy esimerkiksi tekemään pressin tommosen. Tää on aika hyvä mulle. Tulee olla tosi vaikea saada tää silleen sulavasti ja nopeasti. Tässä totta kai auttaa se, että meillä on 2 kameraa käytössä. Tämähän olisi paljon vaikeampaa, jos olisi vain 1 kamera. Nyt me pystytään olemaan vähän niinku 2 paikassa samaan aikaan, mikä nopeuttaa tätä meidän toimintaa kyllä aika hyvin. Yleensä kun me kehitellään lainia, niin me harjoitellaan se laini semmoisissa osissa. Ja sitten loppujen lopuksi, kun ne osat menee tosi hyvin yksittäisinä, niin sitten me lähdetään miettimään sitä kokonaisuutta ja sitä koko lainia, että ne yhdistyy saumattomasti yhteen, niin jokainen liike. Tässä on tällainen, missä mun pitää tehdä tästä semmonen TikTokki. Tää on huomattavasti helpompi, jos mä tuun täältä vauhista. Mut lainis mun pitää tulla tätä pitkin, mikä tekee tästä vaikeet. Eli mun on pakko saada tästä pari kertaa prepattua silleen, että mä juoksen tätä pitkin. Sitten mä saan mun kropan tarpeeksi ulos tässä ponnistukseen, että mä saan mun jalan ojennettua. Ettei se jää tälleen lähelle ja sit se vaan liukuu tästä alas. Toi on paha. Tämä on oikeesti vaikee. Siinä tulee niin nopea suunnanmuutos tolleen ja hyppää vielä tälleen vähän niinku peruuttain ja sit vielä tonne tarkasti. Voi olla, että oikeesti tää on semmonen, että sattuu yksi yritys menee tosi hyvin ja sit se on siinä. Se on ainoa mitä vaaditaan kameralle. Tulkaa kattoo oikeesti. Ei mitään järkeä. Mitä? Niinku... Dude! Jos pääsis tähän kohtaan, se on varmaan fine. Aika heikolta alkaa näyttää tän haasteen suhteen. Okei, ensimmäinen onnistunut Roni Topiakselta. Se on ihan hyvä shotti. Mä ajattelin, että toisen ottaa toisen kulman vielä eri paikasta. Ja vaihdetaan nyt vähän putkia taas. Ei me voida. Mitä? Meillä on 8 lainia jäljellä, vai 7. Ja meillä on mennyt varttiaikaa. Otetaan vaan seuraava homma. Ehkä me otetaan sitten vaan seuraava. Okei, selvä. Rupee ole kiire. Pakko. Hyppää tästä. Joo. Vai aloittaa näin. Niin. Mä nostan tänne. Tähän. Sitten meillä on tätä pitkin, niin tässä voit vähän silleen asettautua. Joo. Tässä mä otan vasurin ihan kulmaa. Hyppää vähän ulospäin ja sitten täppi. Ja sit kart full. Kart full vielä. Tähän niin sit vaan vielä tonne. Joo. Sitten tulee hyvä laini. Tää on niin pitkä laini ja Vessu ei nähty ennen, niin piti selittää tarkkaan, että se tietää mitä sen pitää tehdä. Mitä snippasit? Jep. Sitten tällainen vanha kamerakikka, jos ei oo mitään vakautinta. Ja kamera heiluu kovasti, tällainen vanha rimpula järkkäri. Niin laittaa tän hihnan tälleen taakse. Sitten pitää sen tälleen tiukkana, niin se on tosi vakaa. Näyttää kans tosi järkevältä samaan aikaan. Jep. Kolme lainia purkissa. Katsotaan. Ja aikaa meillä on vielä jäljellä 33 minsaa. Kohta loppuu aikaa. Mut kohta on puolet tehty. Joo. Alle puolet ajasta jäljellä, mut kyllä mä luulen, että me kerätään seuraavaksi mun toinen laini. Mä haluaisin tästä staattisen, koska tää on silleen suora sellainen, hyvä sellainen nätti alas ylös liike. Mut sit taas tää ei toimi staattisen, tää loppuosa, et sit silleen, jos ottais 2 kuvakulmaa tässä, mä voin ottaa silleen leveämmällä putkella vielä, niin sit tästä silleen tonne noin. Mut hei, vaikka me otetaan 2 kuvakulmaa, niin ne runit tehdään aina kokonaan silti. Tää näytti oikeesti ihan helvetin hyvältä. Se oli purkissa. Mitäs se meidän pelikello näyttää? 18 minuuttia. 18 minuuttia. Noniin, nyt lähti. Juoksuu. Saa lämpän päällä noin isoja hyppyjä samalla kun juoksee. Jep. Samoista valheista suoraan vaan se haaste. Muutama laini vielä tekemättä. Vähän yli 15 minuuttia aikaa. Siinä se toisi. Kyllä. Topias tuolla preppailee kun on hyvää mankia tuolla klassikospotilla pallohallilla, niin meidän pitää olla kohta valmiit myös kuvaa sitä. Nyt alkaa oikeasti vähän sataa vettä, niin meidän pitää nyt varmistaa ennen Vessu-stridea, että kaikki nämä kohdat on kuivia, ne tässä tarvitaan kyllä kaikkien apu. Voisin ottaa yhden sellaisen preppistraidin kyllä niin vaan tän ekan nyt. Sitten vaan nopeasti, ei oo hullusti aikaa. Joo. Tää on pakko one bangaa nyt. En mä tiedä, jos mä saan tota. Laitetaan tätä suunnitelmaa, koska toi vaatii vähän liikaa aikaa preppailuun toi koko stridihomma. Mä vaan nyt hyppään tuolta
teen saidin tässä, tonne vaan kongi ulos jotenkin ryminällä. Siis se sanoi, että joo mä teen vaan nää. Ei nää mitään niin helppoa juttua kuitenkaan ole. Tässä on nämä hyvät impaktit. Tuossa on toi ruukku tuolla alla. Eli pitää katsoa tosi tarkkaan mistä kohtaa tekee sen turnin. Plus tuolla saattaa mennä kävelijöitä. Niin jonkun pitää olla aina vähän katsoa, että mä hyppää kenenkään päälle. Lähdetään preppaan. Tästä. Pau! Seuraava turni. Tää tuntuu ihan hyvältä. Eiköhän me vaan tehdä tää. Valmis. 1, 2, 3. Kunnon! Suoraan vai juoksusta tyyliin vaan. Mitä ihmettä välngää vaan tolleen? Tää on monelle elämän isoimpia haasteita. Siis mun piti tulla vähän tätä preppaa, koska mä en ollut ennen tehnyt tolleen varpaat kääntyy oikealle puolelle. Niin piti tehdä tää pari kertaa. Ja sit toi loppu oli vähän tosta improa. Täällä kaikki kamat ja... Aika on loppu. Time is up. Tuli kiire, mut saatiin purkki. Yes! Menikö se one bangi? Joo. Suoraan juoksusta suurin piirtein. Kuuluu. Joo, otetaan nyt tää ärsyttävä ääni pois. Miten voi mennä tunti noin nopeasti? En mä tajua. Se on muuten hyvä kysymys. Oikeesti mä olisin halunnut ottaa niin monta eri kulmaa vielä noista kaikista. Ja silleen, tossakin, mulla oli yksi toinenkin haaste tuolla mitä ei edes tehty. Mut me aloitettiin sen sateen takia vähän silleen, että oli keskeneräinen tää meidän suunnitelma. Periaatteessa olisi voinut antaa meille vaikka silleen 10 minuuttia ekstra aikaa niin sen takia, mut tehdään tälleen ja katsotaan mitä tästä tulee. Tän porukan kun tuntee, niin mä tiesin, että meillä menee tosi hilkuille. Kuten aina kaikki meidän jutut. Parkour-aikataulut. No jee. Tossa ennen kuin lähdettiin kuvaamaan ja aloitettiin se aika, niin mä ainakin otin semmosen mentaliteetin, että mä haluan ehkä pelaa pikkasen varman päälle tiimin puolesta. Että mä en halua suunnitella liian mitään tosi teknisesti vaikeaa rataa, koska sitten se saattaa jäädä sitten musta vaikka kiinni, että me ei ehditäkään kuvaa kaikkea. Mä päätin ottaa tommosen rehellisen suoraan menevän lainin ja se näytti Vessun kuvakulmasta aika siistiltä. Mitäs Panu? No niin kuin sanoinkin, että mä otin sellaisia äänes helppoja juttuja, missä ei tule hirveästi impaktia eikä pidä puskea, koska mä oon puskenut nyt 2,5 päivää aika täysiä. Kroppa ihan rikki. Mä en kehota teitä huijaamaan, kun kuvaatte parkouria, mutta tässä on ehkä hyvä esimerkki siitä, että pystyy tehdä silleen sitä parkouria, voi olla tyytyväinen siihen, vaikka se itse video ei ollut ihan täydellinen. Tärkein juttu on se, että se oikeasti tuntuu hyvältä ja tuntuu, että se koko laini oli kontrollissa tai se juttu mitä kuvattiin oli kontrollissa. Jos mietitte sitä esimerkiksi, että pitäisi saada silleen hullun siisti video ja tälleen, niin kuvauksella pystyy myös vähän silleen kompensoimaan. Et vaikka se ei tuntunut niin hyvältä, niin videolla saattaa näyttää kuitenkin täydelliseltä. Vähän menee sille molempiin suuntiin. Nyt loppu päivän kuvaukset, mutta älkää lähtekö vielä. Outron jälkeen tulee vielä kunnon editti. Meillä on ihan just 5K täynnä, joten muista painaa tilaa. Ja muistakaa seuraa myös IG:ssä The Bounceback Boys. Nauttikaa editistä, nähdään ensi viikolla.